اوكي هلا. هاي متى سمعت؟ كافتكس تلانتين لابتسا؟ ومتى ne suhtautu؟ Tiedän, että mä tein jo aikanaan lupauksen tästä asunnosta. Mä tiedän, että se on asia, mikä on pitänyt meidät yhdessä, kaiken tämän keskellä. Mä oon vastuussa niistä ja niiden perheistä. Rasit sanoi, että se joutuu ulos, koska se ei saa enää vuokria maksettua. Mä ymmärrän. Mutta pidetään kiinni meidän kodista, koska se pitää meidän perheen yhdessä. Eli on kohtuutonta edes miettiä. Elias, tämä on se yksi asia, joka pitää meitä kasassa. Me ei aiota luopua siitä asiasta. Mä lupasin mennä Maunoille muuttoauksen. Kai sekin on jotain. Se on. Ei vaan tunnu siltä. Sä teit mitä piti. Ja ne on sun puolella. Ne pitää susta. Ja se auttaa mitä? Kiitos.